Terve kaikille, jotka tätä videota katsotte ja tervetuloa siis ensimmäisen videon pariin. Tässä videossa mä kerron teille Aleksi Rantamaan historiasta. Let's mennään! Aleksi Ilkka Tapani Rantamaa on syntynyt 24. heinäkuuta 1993 Turussa. Hän kasvoi äitinsä kanssa Turussa. Sit jos on kerran syntynyt Turkuun, no ihan sama. Kuitenkin Aleksi Rantamaa on aina sanonut, että hänen isänsä on ollut hänelle hyvin etäinen hahmo, todennäköisesti johtuen siitä, että isä ei ollut lapsuuden aikoina kasvatuksessa läsnä, sanotaanko näin. Aleksin tuntua vähän vanhemmaksi, hän sai tyttöystävän, ja tämä tyttöystävä mietti aloittaakseen blogin kirjoittamisen. Joten Aleksi Rantamaa omien sanojensa mukaan lapsellisesti sanoi, että jos sä kirjoitat, niin kyllä mäkin sitten kirjoitan. No, Aleksi Rantamaa myöhemmin päätyi kirjoittamaan blogiansa. En ottanut selvää mihin, koska sitä ei lue Wikipedia-sivustolla. Ja kyllä otan tämän kaiken Wikipediasta, että don't blame me. Voisin voinut kysyä herra Aleksi Rantamaa sanasti Instagram DM:ssä. Mutta joka tapauksessa aloitti tekemään blogia, joka kasvoi jotakuta suoraksi. Jälkeenpäin Aleksi Rantamaa on tästä hetki eteenpäin Aleksi Rantamaa perusti oman YouTube-kanavansa nimeltä Mentaalisavuke. Mentaalisavuke-kanavalle hän julkaisi niin ja näin sellaisia kontroversiaaleja videoita. Aleksi Rantamaa kasvoi suosiossa ja hänestä tulikin yksi ensimmäistä suomalaisista tubettajista ikinä. Eli hän on aika legendaarinen tubettaja, ainakin itselleni. Mikä vittu on tubettaja? Mitä vittua? Mitä mä just äsken sanoin? No, siinä sitten hetken aikaa tehtyään Aleksi Rantamaa lopetti Mentaalisavuke-kanavalla YouTube-videoiden tekemisen. Hyvä. Ja päätyi työskentelemään Ylelle. Siis Yleisradiolle työskentelemään. Ja sai oman Yle-kioski-kanavan Aleksi Rantamaa. Mentaalisavuke-kanavan suosituin video on Storströmmin The First Food Ever. No niin, ja sitten mennään siihen DLDR-vuosiin. Aleksi Rantamaa aloitti Yle-kioski-kanavalle TLDR Deep-nimisten videoiden tekemisen, ja TLDR on siis lyhennys Too Long Didn't Read -termistä. No, näitä videoita tehtiin sitten sellaiset rafiat 250 jaksoa, en tiedä kuinka monta vuotta. Mutta ne saivat aika kivaa suosiota. Ja näin hauskana faktana TLDR Deepin suosituin jakso, ja ylipäätään Aleksi Rantamaan suosituin jakso on Jammusedästä kertova video. Jammusedästä. Okei. Kivat katsojat sulla, Aleksi, mutta ihan sama. Ketä kiinnostaa? Fuck that shit. Myöhemmin sitten Aleksi Rantamaa siirtyi Jesse Sarkkisen eli Mouttuman kanssa tekemään Mikäkiistä podcastia, joka oli myöskin tietysti Yle-kioskin tuottama. Yle-kioskin tuottama. Ihan sama. Kuitenkin mä sanoin, että Yle-kioskin tuottama. No, kaikki hyvä loppuu aikanaan, eli Mikäkioskin podcast myöskin loppui. Ja itse asiassa TLDR Deep loppui myös. Juuri sen takia, että Aleksi Rantamaasta tuli isä. Eli vähän myöhäiset onnittelut Aleksille, mutta onnea lapsen syntymästä ja kaikkea kivaa sinne kotopuoleen, missä ikinä asuttaa. Ei tarvitse kertoa. No joo, mennäänpä nyt vikoihin kohtiin, että tästä videosta saadaan jotenkin katsottava video. Pitäis pistää varmaan timestampit, kun tästä ei tule yhtään mitään. Oikeesti, oi vittu. Mutta niin. Aleksi Rantamaa myöhemmin päätyi tekemään myöskin sitten iso juttu podcastia Jesse Mauton Sarkkisen ja Lloyd Lipisen kanssa. Ja Lloyd Lipisa siis tekee
Puntsi Story podcastia, jos te olette sitä mennä katsomaan. Voin sen linkata tuonne alas. Juu. No niin, tää oli vähän lyhytpuoleisempi jakso, mutta toivon, että tää kaikki informaatio tässä riitti jotenkin vajaa 5 minuutin videoon, jolle ehkä vähän pidempään videoon. Se pitää nähdä, teekö tähän intron tai outron. No, ihan sama. Nähdään kuitenkin toivottavasti ensi videossa. Moi moi!